This is the moment of truth. Now I'm ready to go for the 24-hour Nordic skiing world record-breaking attempt. Everything is set to go. We have supervisors, or witnesses, or judges, two at a time at all times. We have the medical people, we have service people. Everything is ready. We have Kuortane Sports Institute behind it, prepare the track and everything. So everything should go according to the book and the rules and regulations by the Guinness World Record. So let's go and see how it goes. Okay, one of the witnesses, the judges, supervisors, Jussi Ovinen, is now measuring the track. We have four different options for me to ski on. We have 500 meter, almost 500 meter track, and then we have a shortcut, which is a little bit shorter than that. And as I'm using different techniques, if I use classical or double pulling technique, I use the track on the side, which is then a little bit longer. So we have to measure four different options: the track, the skating, which is in the middle, and then on both ways, the one that goes down and the one that stays up. So basically four different options. They all measure, they all put in an Excel sheet, and are the lap counters that will count every and each and single lap that I do. I put it on an Excel sheet, and they will give me the exact kilometers that I go. And I also have a Garmin GPS, which is measuring it as a backup. Getting the official time straight from the radio, national radio, leaving exactly at noon on Tuesday, 16th of November, 2010. Pienoita. Joo. Pipo. Mitä sä täällä? Kekä lasit? Ei tarvi laseja. Keeps up the speed, then there's nothing to worry. He is in much better shape, I mean speed, than in the previous attempt in Ylläshalli. So let's see how cold it gets during the night, but so far looking really good. Kierros sitten tuli 207 vähän reippaasti täyteen ja saman verran oli ME-tuloksen jäljellä. Että puolimatkan krouvia, aikaa on vielä yli puolet jäljellä. Se pitäisi olla sen puoli tuntia, nyt vähän hiljaisempaa vauhtia. Minkälaisia kierroksia on tullut 102. Nyt? 102. Mitä? Tää sitten uudestaan. Joo. Hyvä Teemu. Ota ruokaa suuhun ekana. Ruokaa suuhun. Tää viimeinen ensimmäinen 236, 200. Eläkö tuossa ollut tässä 20? 236, se on aika hyvin. Mennäänkö lähteä nyt? Joo. Noniin. Hyvä, tämä näytti, jos tuo pasta vaan pysyy sisällä nyt. Aika ahmimalla söi. Jaa.
voi olla pientä vaikeutta. Näyttäisi tosi hyvältä, että ei mitään vauhdin pudotuksia tapahtunut kuitenkaan, että se on tasasta hyvää menoa, että tosi hyvältä näyttää. Seuraava kiltti. Okei. Kuka onko tässä suhteen? Onko se lisää pakko? Kyllä on rankka. Hyvässä aikataulussa on. Onko se mun kello missä? Kuutta semppiä sitten. Pöytä, että mä oon pystyssä. Kekusella. Joo, kekusella. Ei nää hikoa sillä tavalla juosta pojalle. Onko se jonkinlainen lataus? On ehtonut lataus. Kiinni jo. Kiinni jo. Minu! Edellisellä kierroksella tuossa ylämäessä rikki ja nyt mennään sellaista vauhtia, että 430,8 kilometriä, jos jatkaa tätä vauhtia maaliin asti. Loistava suoritus. Mieletöntä. Hienoa. Hienoa aivan umenpäin. Aivan loppu. Mä olen loppu välillä niin kuollut, että mä en tiedä millä mä jaksan. Mä en tiedä miten mä olen kiinnostunut. Mä olen niin kuollut välillä. Nosta polvia pikkasen. Ei tule kylmä. Aloittaa nosta ylös. Autetaan. No niin, sitten porukalla ylös. Kiitos kaikille.